Katsotaan vähän sitä kaulan aluetta, jos te saatte tämän pohjan tehtyä, niin et miten se kansi tehdään. Eli siinä kaulassa on muutama juttu, mitkä aika usein ihmisille menee vähän mönkään. Eli äh, tässä on tämä. Täällä on näitä anatomiamalleja, niin niitä voi pikkasen kurkata. Mutta katsotaan nopeasti, miten se menee. Eli mä, mä laitan tähän nyt tämmöisiä. Äh, sylintereitä teidän ei tarvitse näitä laittaa, mutta ihan vaan demotaksemme. Eli toi se kaulan isoin massa, niin se on tämmöinen sylinterimäinen, mutta mä muistaakseni siellä yhdellä luennolla siitä keskustelin, että tämä kaula ei missään nimessä ole pystyssä. Eli se ei ole pysty, pystysuorassa, jos sitä katsoo sivulta päin, vaan se on Reilussa kulmassa, se riippuu vähän ihmisestä tietenkin, että kuinka paljon se on, mutta se on ainakin tuommoinen 10 astetta ja voi olla jopa tälleen 30 astetta kulmassa. 30 asteen kulmassa. Eli se lähtee reilusti tuonne taaksepäin. Te ei tarvitse tämmöistä sylinteriä tuohon tuota, laittaa. No sitten toinen, eli, äh, eli kattokaa, että se kaula tulee riittävään kulmaan. Sitten siitä kaulan fysiologiasta, niin siinä on tosiaan tämä ikään kuin isomassa tässä keskellä. Ja sitten se, mitä siellä näkyy, niin tähän, tähän tulee sitten kur, kurkun alue, mä lisään sen kohta. Mutta mitkä siellä näkyy, niin on nämä kaulan isoimmat lihakset, tai siis ei isoimmat, mutta näkyvimmät. Ää, jotka vähän erottuu tuosta isosta, isosta kaulan keskimassasta, niin on nämä lihakset, jotka menevät täältä korvan takaa ja jotka yhdistyvät solisluuhun tässä meidän edessä. Te tunnette, ne, kun te lähdette itse omaa kaulaan kokeilemaan täältä korvan takaa, niin siitä lähtee kiertäen tällainen niin lihasmöntti tuonne eteenpäin. Ja mä merkkaan sen tähän nyt tällä sylinterillä, äh, niin voitte sitten äh, Teen tähän toisen sylinterin sitä varten. Eli se lähtee tuolta korvan takaa, se kärki tuolta, ja se menee tähän solisluuhun, tähän melko keskelle, ei ihan siihen, niin kuin tämän kaulakuopan sen niin kuin reunalla. Eli jotakuinkin noin. Laitetaan pikkasen vielä sisemmäs. Näin. Eli se on tärkeä massa, joka siihen tulee. Ja sitten vielä, mikä, eli nämä kannattaa ottaa huomioon tuossa. No sitten vielä sellainen, mikä kannattaa ottaa huomioon, jos te teette sitä rintakuvaa, niin on, että sille tulee myös solisluu. Ja solisluu ei mennä sen hirveästi tarkemmin, mutta solisluuhan on tässä rintakehän yläreunassa tämmöinen ohu, ohuen ohut luu, joka yhdistää tuon rintakehän tai oikeastaan tuon rintalastan ja sitten se menee tuonne olkapäähän päin. Ja mä teen siitä nyt vaan tämmöisen klönti. voidaan katsoa sitä fysiologiaa joskus vähän tarkemmin. Mutta... Se on tällainen tikku, joka on kohtalaisen kapea, ja se törröttää vähän tuonne ylöspäin ja taaksepäin. Eli tässä suurin piirtein näkyy, näkyy minkälainen se on se massi. No. No. Ja sitten kurkataan pikkasen sitä vielä että tätä loppua muotoa. Ja tämän voitte tosiaan hyvin tehdä skultaamalla. Mä nyt vaan tota, laitoin tähän tarkemmin. Eli täältä niskasta lähtee epäkäs tänne kohti olkapäätä. Ja se muuttaa tuon niskan yläosan suurin piirtein tämän malliseksi. Eli tässä on tärkeimmät oikeastaan ne osat, mitä tuollaiseen rintakuvaan tulee. Eli tämä kaula, että se menee 30 asteen kulmassa. Sitten meillä on erikseen tämä tota, lihas, joka lähtee tätä korvan takaa ja päätyy tuohon solisluun. Ja sitten meillä on toi solisluu. Ja vielä tässä jonka huomaatte itsessänne myöskin, on tämä, että tämä trapezoidi, eli tämä iso ikään kuin hartialihas, joka lähtee täältä kallon pohjasta, niin, ja, ni niin se ulottuu täällä yläosassa niin tänne olkapää. Ja se on erityisesti tämä niskan taka, se on niin kuin niskan lihas. Eli sitä ei, sillä ei ole isoa massaa tässä se, solisluun päällä. Ja sen takia solisluun päällä on tämmöinen kuoppa. No. Eli tollaiset asiat tulisi ottaa huomioon siinä kaulassa. Ja nyt mä laitan nämä Dynameshillä yhteen, noin. Ja pikkusen siistin. Ja sitten mä laitan tänne vielä kurkun, koska kurkku on törrättää oikeasti pikkasen tuonne eteenpäin. Se on tämmöinen oma, oma klönttinsä. Nyt reikä tuohon väliin, Mä korjaan sen. tämän kohta. Eli suurin piirtein tuollainen massa on siinä alaosassa. Ja voitte tosiaan katsoa tuosta anatomiamallista sitten tarkemmin, että mitä, mitä siinä tapahtuu. No sitten samaan syssyyn, kun on tämä, mitä me tehdään sitten tälle, niin te voitte hyvin tehdä tälle myöskin sit jonkunlaisen ikään kuin alaosan. Eli, tai siis voitte sen, tehän pitää jotenkin tämä päättää, tämä, minkäs reijän mä sinne tein. No, eli tämä rintakuva pitää sitten jotenkin päättää. Voitte tietenkin tehdä sitä syvemmällekin, voitte tehdä sinne hartiaa ja, tuota, hartiaa ja sitten tuota, olkapäätä tai, tai ja ehkä rinnan yläosaakin ja voitte selkääkin jatkaa, jos tahdatte vähän pidemmälle.